Se olisi iltapäivää vaan. Tässä ja kaupassa tuli käytyä. Tossa ja ei sieltä nyt paljon mitään lähtenyt matkaan, mutta tulikin, mä ajattelin, että mitä mä otan. Niin tulikin, ei heräteostoja, mutta tuli sitten semmoista, mitä niin kun, mikä oli loisto idea, kun mä ajattelin, että mä haen limua. Niin kun limua haen, kun mulla on toi, kun mulla on tämä. Litra on tämä, sisuviina vielä täällä avaamatta. Että mä haen siihen landrinkia, mutta sitten mä en keksinyt, että mitä landrinkia. Niin, mä ajattelin, että mä haen tota. Kipasen täällä. Skimpulla. Joo, niin tota. Mulla on vaan sormus jäi tonne vessaan, kun lähdin kauppaan. Niin sen mä haen tosta nopeasti. Niin, sitä mun pitikin sanoa sitten, kun, niin, että kun kävin kaupassa, niin sitten mä ajattelin, että mitä mä syön. Niin otin vaan tällaisen lätyn nopeen, kun tää on kreikkalainen pizza eurolla. Sitten mä otin jo sulla itselle vähän sinne lihapullaa, mitä mä ostin. Mä laitin jo pakkaseen, mutta sitten mä ajattelin, että hetkinen, en mä nyt tarvikaan niitä pitää pakkasessa, että mä voin ne vetää tai syön nyt. Niin, sitten mä kävin kaupassa, kun mä kävin, niin. Ettei jankata samaa asiaa moneen kertaan, niin. Sitten mä löysin, kun mä ajattelin sitä limua, että mä otan ton Spritein, ton niin Tapio Viinan kanssa Spritein, mutta sitten mä löysin paremman, mitä mä voisin ottaa. Sitten mä löysin tällaista Mad Rock Energy Drinkia, mä laitan tätä siihen. Tätä käytänkin sitten siinä, jos illalla ottaa pientä paukkua, niin vois sitten tätä lanterata tällä energiajuomalla. Mä saan energiaa ja viinaa yhdistettynä, niin minkälaiset pärinät siitä sitten alkaa. Sitten tossa ja mä laitan tästä nyt tän. Tän reikkalaisen lätyn. Vitsi tää on hankala lätty. Tällaisen reikkalaisen lätyn pistän tonne. Mikroseen. En laita tällä kertaa juustoa siihen. Voin tehdä vaikka juustoleivät sen kanssa. Ja sitten kohta lämmitetään vähän lihapullaa lisäksi. Sitten siinä sitten on sitä safkaa sitten tätä yllin kyllin sitten. Joo, ja mitäs muuta mä otin, kuunnelkaa mikä sulosointu. No ei se nyt kunnolla sulosointu, niin maistetaanpas. Ei ole niin hyvää kuin ES, mutta kun eurolla sai, niin oli pakko ottaa eurolla Megaforcee. Nyt juodaan Megaforcee. Tämä energiajuoma on semmoista 3/5. Tämä ei ole niin hyvä kuin ES on 5/5, mutta kyllä tämäkin menee, kun eurolla saa, niin otan silti. Joo, nyt päristään tällaisen Megaforcen kanssa. Illalla päristellään sitten vähän niin kuin näin. Sisuviina ja Mad Rock. Nyt se on se ainoa, mikä mulla oli tässä, kun kurssi työharjoittelu tai työkokeilujakso päättyi. Ainoa, mikä mua harmittaa ja haikea fiilis. Aamuherätykset. Jos joku nyt sanoo, että mitä hittoa, mutta näin se vaan menee. Noi aamuherätykset. Mä jään kaipaamaan aamuherätyksiä. Tosi niin kuin niitä mä jään kaipaamaan noita aamuherätyksiä. No, ei tää nyt, kun lusikakkin lentelee tänä, niin toivottavasti. Niin sitä. Juu, aamuherätyksiä mä jään kaipaamaan. Kun se on sitten, kun ei oo sitä aamuherätystä, eikä pakko lähteä mihinkään, sitä jää sitten makaan sänkyyn ja nukkumaan vaan sitten. Ja siinä se menee sitten taas se päivä pilalle, kun sä nukut sinne puoleen päivään asti johonkin 12 asti, yli 12 nukut ja tällaista, niin se päivä menee pilalle sitten siinä ja tälläin näin, että kyllä mä tykkään noista aamuherätyksistä, kun ei voi jäädä nukkumaan, kun on pakko lähteä.
Siitä mä tykkään. Se vähän silloin jäi haikea fiilis siitä, että kun kun ei ole sitä aamuherätystä ei oo, niin se on vähän sellaista, että sitten sä jäät makailemaan, kun sun ei tarvi lähteä mihinkään, sä jäät sinne sänkyyn makailemaan, mä nukun hetken ja sit sä oot yhden päivän melkein nukkunut kokonaan ja sitten sä heräät kahden jälkeen, että mitäs siitä touhuudis sitten, ja sitten kun sä yrität touhuta jotain, niin kello jo ilta sit sen jälkeen. Se vähän harmittaa, että se olisi hienoa, kun olisi se, että vaan pitäisi, että aamulla kun pitää lähteä, niin silloin pitää lähteä aikaisin. Se olisi. Sitä mä jään kaipaamaan kans. Ja muutenkin sitä hommia kans. Ja tällaista. Niin ei mulla muuta. Niin mä rupeen nyt vetään tän näitten paskanjauhantalöpinöitten jälkeen. Niin mä vedän tän naamariin. Ja vedän tän Megaforcen naamariin. Ja toivotan hyvää viikonloppua kautta äitienpäivää kaikille. Tasapuolisesti näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä. Tähän. Juu, iltaa vaan. Eli mä näsin nämä myöhäiset terveiset, kun unohdin noi tosta, niin laitetaan tossa Juho. Sitten mikäs se oli toi. Sitten laitetaan tolle Mario Götze kans terveisiä ja sitten oliks mulla muuta. Ei tossa sit varmaan muita ollutkaan, niin pistetään ne terveiset tästä ja joo, ei mulla sen kummempaa näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.